Kuvio 3 rajalta oja ja kuvioa 3. Kuvion 2 ensimmäinen poikkioja. Noin 30-vuotiasta. Hyvää männikköä. Rajalinja. Kuviolla 1. Noin 30-vuotiasta männikköä. Kuusta ja koivua sekapuuna. Kuvio 1 rajalinjalta. Kuviolla 1 menevä pitkä oja. Tuoretta kangasta. Mäntyvaltaista sekä puustoa. Kuvio numero 2 korkeuskäyrältä. Kuvioa 2. Nuoren metsän hoito tehty. Nuorta kasvatusmetsää. Mäntyä kuusta, koivua. Tuore kangas. Ojan pää kuviolla 3. Myös mäntyä. Sekä puusto. Poikkioja, kuvio 3. Kuvion 3, nuorta kasvatusmetsää. Kuvio 4. Ylispuista taimikkoa, siemenpuut jäljellä. Taimikon varhaishoitotarve. Mä en nyt hukkumassa vesakkoon.